ennen kauan löysin tämä. Sitten mennään taas siihen samaan risteykseen, eli tästä sulle 9. Näin, ja nyt lähtee tulla just suoraan. Kohdalla sitten ja tolppa mulla kiinni, pyörähtää mulle. Sitten kiristyy, mennään vielä sinne ylitte ja lähtee pyöreitä mulle. Mä oon tämä ja vielä mulle. Ja pysi sulle alas. Tämä. Yes. Ja sitten mennään vielä suoraan. Tämä etu. Ja pyöreitä mulle, niin se on leima. Mäkin otan ton uudestaan ton 3/4, koska se tulee tänne viimeiseen. Joo, ei mitään keskitytään. Vaan tekemiseen. Joo, pyöreitä näin ja heti ekasta varmaan sit sulle 9. Elikkä se. Onkin näin. Ja ylös mäkeen. Ja lähtee pyöreitä. Saukatetaan heikko. Yes. Ja sit sulle etu pääsee. Sinne olla pyöreitä. Sitten osapankista 15 tuossa lapuilla. Mennään mulle. Mulla 9. 5. Näin. Ja sitten suoraan vähän matkaa. Ja etu. Otan vielä ykselen tästä sulle 9. Sitten monen risteyksestä sulle 9, niin varmaan 12 lapulla. Ja pitkää pyöreitä sulle. Ja sitten vielä tosiaan kohtamisen se 5-5. Ja mulla 9 tästä. Ja ohjat kohtajaa sulle pyöreitä. Ja sitten vielä mennään sinne liiventäjä mulle. Kaivo, eli sininen kohtaja mulle, eli siis sulla on sen ylittä vielä sulla 1 tästä. Näin. Sitten suoraan puolustavallista mulle. Ja monesta yli 2. Mennään suoraan vielä. Lähdetään mulle tänne. No ei kun mä laskin ne vaan. Mutta mennään sit tosta noitten perästä, koska me tultiin jostain nyt väärin. Elikkä mennään vielä tonne perään. Jos tuolta tuli, nähdään. Ja sit sulla 9. Ei ollutkaan. Mutta vittu näin se meni, koska me tultiin puoleen väliin tätä aitaa. Ja sit sulle. Mennään vielä suoraan. Sulle. Mennään monesta yli ainakin parista. Tästä ei mennäkään tästä, mennään seuraavasta. On liian lähellä. Mennään tästä vielä suuntaan. Ei tunnu. Mennään tästä mulle. Ihan loput. 4-3 mulle. Ja nyt suoraan. Otan vielä näin ja nyt tästä mulle. Katsotaan onnistuu. Mä katon ton muodon. Ei kyllä. Ei vittu kumpikaan näistä. Tää menee keskelle.
toi menee reunaan. Mennään sit ennemmin. Sulle 9. Mä nyt katon millä lenkillä noin ja mennään tästä sulle. Ne kävi tuolla. Eikö mä nyt katon sitä, että kun vittu tohon samaan tullaan erikseen, niin kyllä me varmaan mentiin äsken itse asiassa oikein. Pitääkö mennä takaisin? Pitää mennä, ei vittu. Siellä oli menoa laput. Oota, kuinkahan me nyt ratkaista sitä? Mene suoraan kuitenkin. Vittumainen perutto, kun mä tiedä yhtään mihin me joudutaan. Niin. Tästä sulle 9. Mennään tästä sulle 9. Sehän on tossa välissä. Joo, mennään vielä suoraan. Nyt se on siis sitten mennä sulle 9. Eli kyllä se pakko on olla se. Joo. Kato vielä. Joo. Mennään näin. Ja sitten ylitse. Joo, mennään ylitse. Ja sitten tästä nyt sulle etu sinne. Joo. Pyöreät noin. Että se olisi kiinni. Ja se lähtee mulle 9 pois. Hyvin semmosella juhalla pyöreitä sulle. Tuolta ei pääse mistään. On sieltä kyllä. On sieltä. Ei saatana. Kyllä sieltä on tultu alas. Siitä tuolta etu. On sieltä joku tullut alas, mutta en tiedä kuuluuko se. On kyllä hyvin pyöreä muoto. Siitä sulle etu. On siellä laput. Ollaan kaksi. Ja sen mulle päin.